Vaikka Formula 1 liittyviä kansainvälistä toimittajakuntaa tuodaan paikalle sopivaa aikaa. Ja Benettonin edustavan päämajan aulakin alkaa käydä Formula 1 tehtaaseen. Lopulta yli 200-päinen kärsimätön toimittaja kokoontaan samaan tilaan. Heistä muodostetaan Perkele! Perkule. Se talli on täällä. Mutta sitä ajaneen kuljettajan kypärän väritys yllättää. Tilaisuuden taatusti. JJ Lehto. Come on, let's all go back. Toimittaja, onko tämä uutta sinulle? No on se vähän uutta, että ja Just make it toilet, yeah? Is this possible? Toilet, yeah? Is this possible? Lomassa huolehtimaan. Täällä nyt on käynyt sillä tavalla, että tänne on tulossa tosi paljon paskaa viski. Joten olkaa hyvät ja menkää ulos täältä. Sinne tai tänne. Mua ei kiinnosta. JJ:n ilme kertoo tunnelmasta kaiken. Ja ilahduttavaa myös todeta, että Mä oon just taistellut itteni irti peliriippuvuudesta. I believe she's too very young. I like compliment him and Keke Rosberg, the manager. Him and Keke. Not. No niin. tuli saksalaisen tietä. I knew it before he signed. tiimi on ollut tosiaan paljon mun takana. Tää toinen on takaa. Niin paljon kuin sitä. Ensimmäiset testit ja testit. Niin muuten, salaperäinen auto ajanut nuorukainen oli Isma.